Pyöristen 2120 metrin ryhmäajo. Lähtö on käsiohjelman mukainen. Tuukka Varis, Siiri Mäkinen, Suvi Vaittinen, Väinö Kalle Korhonen, Kyösti Blomerus, Sakari Talikka, Tino Keväänranta, Oona Halme, Iida Vastamäki, Eelis Murtola, Robert Lindgren ja Anton Punkka. Yksi heistä on kohta hevosurheilun junioritähti. Starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Tasainen kiihdytys sisältä 1 Backgammon Carden, rinnalla 2 River King ja 3 Credit to Easy. Ja kun kartteeseen mennään, 2 River King valtaa johtopaikan. Toisella 3 Credit to Easy ja kolmatta kartteeseen 5 Electric Cherry. Johtavan kannassa on 1 Backgammon Carden ja sitten sijalle 5 etenee 4 Austin, rinnallaan 6 Fine Storm. 3 Credit to Easy menee nyt jo kolmanneksi sisäradalle. Fine Storm jatkaa puolestaan kolmatta. Toisella seuraavana 10 Kallella Lionelle, kun kärjessä pullaa 2 River King. Ensimmäistä 500 metriä sen nimiin aikaan 10,9. Rinnalle etenee vaattelijan oloisena 5 Electric Cherry ja Kyösti Blomerus. 1 Backgammon Carden, Tuukka Varis siellä 3. Sitten neljäntenä 3 Credit to Easy, Suvi Vaittinen. Sen rinnalla toista rataa 4 Austin, Väinö Kalle Korhonen. Ja kun takakarteeseen mennään, etenee johtoon 5 Electric Cherry. Näin toistelman vetoapua 4 Austin, sitten toisessa ulkona on 10 Kallella Lionel ja Eelis Murtola sisällä. Viidentenä 9 Hello ja Iida Vastamäki, toista rataa puolestaan kolmantena. Taivaltaa 11, tierra CD, Robert Lindgren 12,6 kierroksen tempo. Kova ollut kyyti avauslenkillä hevosurheilun junioritähti finaalissa kierrosmatkaa maaliin. Neljäs ulkona 7 Hold Me Cloud, Tino Keväänranta. Viidennessä ulkona 12 Cash Man Go, Anton Punkka. Sisällä kuudentena siellä on 6 Fine Storm ja sisällä viimeisenä 8 Feeling Glory. Talli kartasta matkaa maalin 800 metriä. Kyösti Blomeruksen ohjastama 5 Electric Cherry kärjessä. Takanaan 2 River King. Toiselle noussut ensimmäiseksi 1 Backgammon Carden. Sisällä kolmantena 3 Credit to Easy. Toinen ulkona 4 Austin. Sen takaa kohoaa kiriin 30 Kallella Lionel. Takaa myös vauhdissa 12 Cashman Go 19.7. Kolmas väliaika Cashman Go nyt jo neljännellä, kun päätös puolikkaalle johdossa 5 Electric Cherry. Takana 2 River King. Toisella 1 Backgammon Carden. Siellä 4-3 Credit to Easy. Se nousee toiseen ulos. Kolmatta jatkaa 10 Kallella Lionel. Etenee hyvin. Samoin kolmannella 11 Tierra CD. Neljännellä ei enää kirikannan numerolla 12 Cashman Go. Kolmannella myös 7 Hold Me Cloud, kun johtava rinnalta on saamassa otetta 1 Backgammon Carden. Tämän takana pussissa 3 Credit to Easy. Kolmatta kirii 10 Kallella Lionelle suoraan tullaan 1 Backgammon Carden. 3 Credit to Easy haastaa. 1 Backgammon Carden, Tuukka Varis, 3 Credit to Easy. Suvi Vaittinen tiukkaa on. Backgammon Carden, Credit to Easy. 1 Backgammon Carden, Tuukka Varis, hevosurheilun junioritähti. Päätöspuolikas 16.4. 7,5 minuuttia. Lähdön 10 esittelyyn.
Yhdeksännen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 1 Backamon Garden ja Tuukka Varis. Esittelyyn 5 minuuttia. Etusuoralle saapumassa hevosurheilu junioritähtifinaalin voittoja valjakko. Backamon Garden, Ylitalo Garden Stable Oy on hevosen kasvattaja, Smoke Valley Oy Raumalta omistaa. Harri Koivunen valmentaa, Gisela Koivu hoitaa. Ja ohjaksissa on tämän illan 3 voiton mies Tuukka Varis. Voittoaika oli 15.04. Voittajaa seremonia paikalla onnittelemassa hevosurheilulehdestä Johanna Heinonen. Hyvä yleisö täällä paikan päällä sekä sitten siellä kotikatsomoissa. Sieltä saapuu hevosurheilu junioritähti finaalin sankari Tuukka Varis ja palaa tänne rikospaikalle tänään jo 3. kerran. Kiitos. Tuukalle annetaan täältä myös palkintoja, kukkia, kuohuvaa, kuten tämmöisen ison juhlan hetkellä kuuluu, ja vielä hevosurheilulta tuotepalkinto. Varis, onneksi olkoon. Kiitos paljon. On kyllä niin kuin poikkeuksellisen hieno ilta. Ensinnäkin Vermossa 3 voittoilta ja sitten vielä tämmöisen lähdön finaalin voitto, niin pyyhkii hyvin. No kyllä, ja kun saa hienoja ihmisten hevosilla ajaa ja hevoset tekee 100% työtä, niin kyllä tuolla on ilo olla rattailla. Aika tiukka matsi nähtiin tuossa loppusuoralla. Suvi Vaittinen ja Credit to Easy tarjosi teille komeen vastuksen. No joo, ja meilläkin oli vähän, laukka rupesi olla aika pinnassa, että aika äärirajoilla mentiin, että ihan siinä niin kuin veitsen terällä, ja, mutta onneksi hevonen kesti ravilla ja puristi maaliin ykkösenä, että oli kyllä tosi mukava tuttavuus. No tämä finaalihan oli nimenomaan semmoinen, että hevoset oli ilmoitettu tähän ja kuskit selvisi sitten myöhemmin. Mitäs Harri Koivunen sanoi, kun kuuli, että sinä olet rattailla? Sanoin, että no ensimmäisenä, että kiitos luottamuksesta, ja tunti sen jälkeen, kun kysyin, että onko jotain toiveita, niin sanoin, että koita pysyä rattailla. No ne oli aika selkeät ohjeet. Miten sä lähdit laatimaan taktiikkaa? No alun perin oli taktiikka, että olisin yrittänyt lähteä auton takaa niin lujaa, että oltaisiin päästy keulaan, mutta siinä lähdettiin niin lujaa, kun vaan hevonen pääsi, mutta en mä ainakaan saanut niin lujaa sitä liikkeelle, että olisin sinne keulapaikalle päässyt, ja sitten muutama valjakko meni meidän ohi, mutta ei se mitään meitä haitannut. Lähdettiin sitten vain toiselle raalle rohkeasti, ja kuitenkin tuo avauskierros oli tosi, tosi vauhikas, niin mä luotin, että kyllä reenattu hevonen jaksaa siitä vapaalta kirjoilta tehdä töitä. Kuvaile vielä, minkälainen tuttavuus tämä oli? No vähän semmoinen tulinen kaveri, mutta sen kanssa kun ei ruvennut taistelemaan, niin tuli ihan hyvin toimi. Jos tämän ominaisuus on tulisuus ja tänään totta kai tämmöinen kova voiton tahto, niin 2 asiaa, miten sä kuvailisit itseäsi? Joo, hyvä kysymys. Itseäsi on aina aika vaikea kehua. No, anna tulla. No, semmoinen lepposa ja huumorintajune. Ja nyt? Täällä ei ole enää montaa jäljellä totuutta tehtävää. Miksi ravit ovat parasta paikan päällä?
No pääsee todistamaan hienoa raviurheilua täällä meillä Suomessa ja näkee hevosia ja niiden ohjastajia ja tällaisia tyytyväisiä miehiä ja naisia, niin kuin minä tänne. Aivan loistava. Onnea. Hevosurheilun junioritähti, finaalin sankari Tuukka Vari sekä Backhamon Garden. Suurkiitos. Esittelyyn vajaa minuutti. Toinen yhdeksännessä lähdössä junioritähtifinaalissa oli numero 3 Credit to Easy Suvi Vaittinen, 3, 7 Holding Cloud Tino Keväänranta. 1, 3, 7 yhdeksännen lähdön tulojärjestys. Totopelitulokset voittajakerroin 3.47, sijakertoimet 1.63, 1.92 ja 3.91. Kaksarikerroin 10.95, troikan kerroin 148.84. Sitten esittelyyn lähtö 10. Hyppää kärryille vermo.fi kautta ravikoulu. Ryhmä ajoi kylmäverisille matkana 2120 metriä, lähtö rajattu enintään 9000 euroa ansainneille. Lähdöstä poissa numero 8 Solonen ja numero 2 Midas ohjastaa Santtu Raitala. Numerolla 1 Lakoste Matti Simola, 2 Midas Santtu Raitala, 3 Merenli Tommi Sundström, 4 IP Maine Pertti Puikkonen, 5 Karmi Tapio Perttunen, 6 Särkän Uolevi Vesa Vehviläinen, 7 Salmenniemen Sisu Pekka Vehviläinen. Vajaat 5 minuuttia starttiin.